No hei, Liidia täällä pitkästä aikaa. Nyt alan tulemaan esille enemmän ja enemmän, kun tää koulu loppuu. Mutta mä lähden eteenpäin opiskelemaan. Samasta koulusta yksi kuraattori, kuka oli meidän myöskin opettaja. Mä lähden hänen kursseille. Ja se on todella kiva, että saa oma taidetta tehdä tietokanalla. Että mun mielestä tämä on magea juttu. Ja puhutaan vähän numerologiasta. Numerologia on jännä juttu, että moni odottaa jotain, mutta älkää odottakaa, kaikki on kiinni teistä. Numerologia ja astrologia näyttää teille varsin tien, mihin te voitte laittaa oma suunta. Elämä on mielenkiintoinen asia. Yksi asia, mitä haluan teille sanoa, unohda se, mitä oli menneisyys. Älä mieti tulevaisuutta. Elä tässä ja nyt. Tulevaisuutta ei voi tulla, jos sä mietit menneisyyttä. Tässä ja nyt ei voi olla, jos olet menneisyydessä. Menneisyys on se, mitä me ollaan saatu oppitunti. Ja oppitunti on hyvä tai huono, mutta siitä me opimme tässä inkarnaatiossa elää. Minunkin elämä ei ole mitään ollut helppo. Ja se, että mä oon käynyt nämä kaikki asiat läpi. Mutta kun mä osaan mennä transsiin, mä osaan mennä edelliseen elämään, katsoa mitä minulla on siellä edellisessä inkarnaatiossa tapahtunut. Sitten se on minulle helpompi tehdä päätöksiä tässäkin elämässä. Puhutaan nyt vähän seuraavasta vuodesta, 2026. Jokaisella on oma vuosi. Minulla oli tämä vuosi. Ja sitten tämä vuosi on minulla 8 vuosi. 8 vuosi voi sanoa näin, että oli ihan työvuosi, kova, vaan kova. Ja siitä piti muistaa, että kaikki mitä on 8, se on Saturnus, se on karma ja kaikki pitää tehdä oikein. Jos sä et tee oikein, sitten sinä et tee oikein ja sitten karma lyö ja kova. Se, että meidän elämä nykypäivä on vaikeita, ihmisillä ei ole rahaa, ihmisillä ei ole siitä ja tätä. Ja jos me koko ajan mietitään siitä, että mulla ei ole rahaa maksaa siitä eikä maksaa tätä, teille ei tule koskaan rahaa. Pitää poistaa ne ajatukset, aamulla nousta ja sanoa, mulla on vielä parempi päivä kuin eilen. Ja tänään on mulla hyvä päivä. Pitää transformoida itseä koko ajan. Vuosi 2026, kun mä teen teille sen katsomuksen, sinne mä lähetän teille aforismia, mikä te voitte sitten joka päivä itselle sanoa. Se on uusi juttu, mitä tulee teille lisäksi. Ja vanhaille asiakkaille, kenelle mä oon tehnyt 26, myöskin tulee talismaanit, numerologisen talismaanit tulee. Pitää muistaa, että meillä on jantrat, siitä tulee erikseen juttu. Jantra, että tuoda asiakkainta, jantra, että tulisi rahaa, jantra, että kokonainen sinun oma henkilökohtainen jantra. Minä käytän itse henkilökohtaisen jantra ja jokaisessa lokerossa on tieto, kuka sinä olet ja mitä sinä olet ja mitä sinulla on tehtävä. Ja on se, että mä kiitän kuitenkin teidät kovasti, että olette mun asiakkaita. Kiitän siitä, että te olette ihania ja kiitän siitä, että katsotte minua. Ja kiitän jokaista, kuka sanoo kiitos. Osa sanoo kiitos, eikä vaan, että no joo, se teki jotain. Muistakaa, GPT voi auttaa teidät, äly voi auttaa teidät, mutta yhdistä se ei osaa. Ja monesti, kun sä katot siellä niitä laskelmia, siellä laskee väärin. Sitä pitää aina tarkistaa. Miksi mä sitä tiedän? Siksi, kun tällä hetkellä se on paras tulkitsija, kuka tulki minulle näitä teidän juttuja, kun mä tulkitsen niitä toisesta kielestä. Google-tulkija on ihan, siellä ei tule mitään, mutta GPT kautta se on kaikki paras tulkitsija. Siksi mä tiedän, sitäkin mulla pitää koko ajan tarkistaa, että onko se oikein kirjoitettu. Mutta huomenna
huomenna meillä on isäpäivä, sunnuntaipäivä, aurinkopäivä, surja. Otetaan todella rauhallisesti ja vietetään rauhallisen isänpäivä. Onko ne elossa, ei ole elossa, minkälaiset ne isit on. Se ei ole enää meidän tehtävä, mutta he on tuonut meidän tähän maailmaan ja kaikki tähän maailmaan ei pääse, muistakaa senkin, jos ei olisi meidän vanhempia. Hyvä isäpäivä.